ajattelin, että nyt sä olisit meidän, kun sä oot meidän sokeripohjalla, ja me ollaan saatu perusteita ihmisälystä ja näistä käsitteistä aikaisemmilta puhujilta, niin laitetaan vähän aivoja solmuun. Mm-hmm. Sulla on semmoinen toive, missä haluat katsoa, tai niin kuin sun puheenvuorosta katsomme vähän tulevaisuuteen ja mietimme, että miten tekoäly oikeasti viedään eteenpäin tästä päivästä tonne jatkoon. Mm-hmm. Mutta aloitetaan ensin vielä tämmöisestä ihan peruskysymyksestä, että mä kysyn sulta, että mikä sua kutkuttaa tässä tutkimuksessa tai tekoälyn tutkimuksessa? Todella, no aika helppo kysymys. Mm. Tässä ollaan tosi perustavanlaatuisten kysymysten äärellä, että miten me tehdään asioita, miten me tehdään niitä kaikkia valtavan monenlaisia vaikeita, luovia, helppoja, tylsiä, kaikkea tätä, mitä me tehdään. Mikä sen saa tapahtumaan? Ja niin kuin mennä kohti sitä niin kuin ymmärrystä tässä samalla, kun tehdään järjestelmiä, jotka myös pystyy parempaan koko ajan. Kerroit mulle tuossa, kun etukäteen juttelimme, että sua kutkuttaa etenkin tämä luovuus. Ja mä oon antanut sulle luvan, että sä voit pitää meille sen pienen showcasein kaikenlaisista luovista esimerkkeistä, mitä niin kuin tällä hetkellä tekoälyllä te puuhaatte siellä, mm-hmm. siellä tutkijayhteisössä. Niin annan sinulle tästä tämän taikakapulan käteen ja voit osoitella sitä tonne ja käydään läpi Jaakko Show. Eli saat muutaman minuutin nyt posotella itseksesi ja minä otan tässä vähän lepoa. Selvä, kiitos. Kiitos paljon. Aika iso osa tekoälystä ja koneoppimisesta, sen voi redusoida semmoiseen tämmöiseen kysymys- ja vastausteemaan, että koneelle opetetaan, että kun näet A, niin sano B. Se ei ole koko totuus, mutta aika iso osa siitä on tätä. Mitä tämä voi tarkoittaa? Esimerkiksi tässä meidän omaa tutkimusta tietokoneen näön alalta, kun näet vasemmalla olevan kuvan näyttelijästä, niin sano, minkä muotoinen hänen kasvonsa tai päänsä on kullakin hetkellä. Siinä kun näet A, sano B. Ja tästä on hyötyä sitten esimerkiksi videopelien tekemisessä. Toinen esimerkki, kun näet huonolaatuisen magneettiresonanssikuvan potilaan päästä, niin kaiken sen perusteella, että olet nähnyt paljon magneettiresonanssikuvia aikaisemmin, niin korjaa se huonolaatuinen kuva, tee siitä parempi sillä tavalla, että me voidaan tehdä siitä johtopäätöksiä lääketieteellisesti. Tai jos katsotaan kuvaa kummityttärestäni Matildasta, joka on täällä jossain huoneessa, emme redusoi häntä kirjaimeksi. Hän sivumennen sanoen, en tunne monia henkilöitä, jotka on ennen ensimmäistä ikävuottaan esiintyneet kaksi kertaa tiedekulman tilaisuuksissa, niin me voimme pyytää konetta tekemään hänestä esimerkiksi pikassa maalauksen näköisen tai vesivärimaalauksen näköisen. No, nämä on esimerkkejä tästä, kun näet A, sano B, hyvin, hyvin laaja käsite. Mitä kuvassa on niin kuin esimerkki tästä tehtävästä. Se on suhteellisen helppoa siinä mielessä, että se on hyvin määritelty tehtävä, onko kuvassa kissa vai ei, niin kuin Hannu jo mainitsi. Se, että mulla on lainausmerkit helpon ympärillä, tarkoittaa sitä, että tämä on aivan järkyttävä vaikea ongelma oikeasti. Ja meidän koneelliset algoritmit on viimeisen 5 vuoden aikana oppinut vastaamaan tähän kysymykseen oikeasti hyvin. Mutta jos kysytään kysymys, että teepä kuva kissasta, se on ihan toisenlainen kysymys. Se ei niin kuin seuraa tätä, kun näet A, niin sano B. Sitä ei voi niin kuin kädestä pitäen taluttamalla opettaa sitä konetta tällaiseen, koska kissoja on hirveän monia erilaisia. Meillä tosin on se kyky kuvitella paljon erilaisia kissoja sen perusteella, mitä me ollaan nähty aiemmin. Ja jos me ollaan tosi taitavia visuaalisesti tai osataan maalata, mä en osaa, niin sitten me voidaan se meidän kuvitelmamme muuttaa kuvaksi. Tämä on todella vaikeaa tietokoneelle. Se ei siis tosiaan seuraa tätä mallia. Niin sanotut generatiiviset eli luovat mallit, ne katsoo sarjaa esimerkkejä, esimerkiksi nyt kissoista,
Ja sitten algoritmi ohjelma pureksii siitä esimerkkikokoelmasta jonkinlaisen, se etsii tästä esimerkkikokoelmasta lainalaisuudet ja tislaa ne ikään kuin semmoiseksi reseptiksi, laskennalliseksi reseptiksi, tietokoneohjelmaksi, mistä voidaan vetää uusia esimerkkejä, jotka täyttää ne samat lainalaisuudet kuin mitä siinä datassa oli, mutta eivät ole kopioita siitä, eli siis yleistystä, niin kuin Hannu sanoi. Tässä meidän omia tutkimustuloksia, video on tältä iltapäivältä. Ketään näistä ihmisistä ei ole oikeasti olemassa. Meidän tietokoneohjelma on katsonut noin 20-30 000 Flickr-verkkopalvelusta imuroitua valokuvaa ihmisistä, pureksinut siitä laskennallisen reseptin, joka kertoo tavallaan koneelle, että mikä se on, kun on kuva ihmiskasvoista. Ja sitten siitä mallista me voidaan vetää ikään kuin uusia esimerkkejä, jotka täyttää ne samat lainalaisuudet. Tässä on esimerkki tämmöisestä niin sanotusta generatiivisesta mallista. Tulokset on herättäneet jonkin verran huomiota täällä ja maailmalla. Tämä on julkaistu meidän NVIDIAn tutkimusryhmän kanssa nyt aiemmin tänä vuonna. Tässä mä näin Twitterissä tällä viikolla, että joku on ottanut meidän julkisesti jaossa olevan ohjelmakoodin, jolla voi opettaa näitä malleja, ja on näyttänyt koneelle 80 000 maalausta, ja kone oppii tuottamaan niin kuin tämän perusteella sitten uusia maalauksia. Ja kun katsotaan näitä esimerkkejä, niin musta on aika hyvä kysymys, että onko tämä luovaa vai ei. Ne ei ole kopioita siitä, mitä se on nähnyt. Selvästi mun silmääni tämä on niin kuin kuitenkin esteettistä. Mitä on luovuus? En väitä, että mulla olisi mitään vastauksia tähän kysymykseen tietenkään. Vielä häkellyttävämpää on se, että ystävämme Berkeleyssä osaavat opettaa koneen kuvittelemaan esimerkiksi, miltä näyttäisi Claude Monetin maalaus valokuvana. Tulos maalaus vasemmalla, koneen valokuvatulkinta tästä oikealla, ei ole täydellinen, mutta tämäkään ei ole sellainen asia, mistä me voidaan sanoa, että kun näet A, sano B, koska ei me voida mennä ottamaan valokuvaa siitä paikasta, missä Claude Monet maalasi tämän asian. No, mä lupasin olla lyhyt. Tämä on kaikki tosi siistiä, mutta mitä hyötyä siitä on? Suoraan aika vähän, mutta tällä on tosi tärkeä rooli siinä, että mihin me ollaan kehittämässä tekoälyä. Miten, niin kuin tavallaan, miten me saadaan kone ymmärtämään meidän monimutkaista kaoottista maailmaa paremmin. Kun me katsotaan kuvaa arvoisesta kollegastani professori Petteri Kaskesta, niin me ei nähdä sitä sillä tavalla, kun tietokone näkee. Tietokoneelle kuva professori Kaskesta on sarja numeroita. Ja se meidän resepti, josta me saadaan vedettyä uusia kuvia, se on kans vaan, se on resepti numerokasoille. Se ei ole mitään sen kummempaa. Kun me katsotaan kuvaa ihmisestä tai mistä vaan, niin me ymmärretään, että maailma koostuu jostain muodosta, ihmisistä, esineistä, minkä muotoinen maailma on, minkälaisista materiaaleista se koostuu, miten valo ja aine ja materiaali ikään kuin yhdessä tuottaa kuvia. Me ymmärretään tämä kaikki, mutta kone tällä hetkellä ei tajua tästä yhtään mitään. Kun se tuottaa niitä uusia kuvia ihmisistä, joita ei ole olemassa, niin sillä ei ole minkäänlaista tajua siitä taustalla olevasta maailmasta, joka meillä kaikilla ilmiselvästi on. Ja tämä on asia, joka minua itseä kiinnostaa aivan tavattomasti. Miksi oppia jotain sellaista, joka me jo tiedetään? Fysiikka kertoo meille ihan tasan, että jos meillä on tämän ja tämän muotoisia kappaleita, niin se on tällaiset materiaalit ja sitä valastaan tällä tavalla, voidaan ratkoa yhtälöitä, jotka kertoo, että miltä se maailma näyttää. Ja tämmöisten niin kuin meidän aikaisemman vuosisatojen varrella hankitun tiedon yhdistäminen näihin oppiviin järjestelmiin on, mikä melkein pitää mut niin kuin valveilla yöllä, koska se on niin kutkuttavan mielenkiintoista. Tässä oli mun esimerkit. Mahtavaa. Hyvä Jaakko-show.
Elikkäs, ymmärränkö nyt oikein, että tällä hetkellä me olemme vähän tuollaisessa, tuossa oli toi professori Kasken kuva, olemme siinä vaiheessa, mutta se mitä oli siellä oikealla puolella on se, mitä sä haluaisit tuoda tutkimukseen. Kyllä. Eli että tekoäly ymmärtäisi fysiikan lainalaisuuksia, biologiasta jotain, tämän kaltaisia asioita. Juuri näin. Okei. No sitten samalla kun mä katson noita kuvia noista muotoutuvista naamoista, niin mä en tiedä, onko mä yksin tämän ajatuksen kanssa, mutta ne on vähän pelottavia. Tai näen niissä hiukan semmoisia myös, niin kuin, että siirrymme semmoiseen tilaan, että kyse ei ole vaan tekniikasta tai teknologiasta, vaan me pitää pohtia myös eettisiä asioita. Ehdottomasti. Niin mikä on sun näkemys tästä jutusta? Millä tavalla, miten me etenemme tämän asian kanssa? Erittäin tärkeä kysymys. On pohjustettava vastausta sillä, että me ei pystytä sanomaan sille koneelle, että tuota kuva tästä henkilöstä. Me ei pystytä sanomaan sille koneelle, että avaa suu tai katso oikealle tai vasemmalle tai käännä päätä. Sieltä tulee jotain, mitä tulee, ja me ei sille oikein niin kuin voida mitään. Et tällä menetelmällä ei voida laittaa pääministeriä sanomaan mitä tahansa ja niin edespäin. Mutta nyt kun tämä on alta pois, niin motivaatio, että jos mä vaikka haluaisin tehdä robotin, joka pistää tiskit koneeseen mun kotona. Ah, se olisi ihanaa. Niin, mulla on, ei ole aina hirveän siistiä, ja siellä on tavarat eri paikoissa eri päivinä, ja ehkä sinne tulee joku uusi astia, jota ei ole kone nähnyt koskaan aiemmin, niin sen tajun, kun kone katsoo maailmaa, että se osaa nähdä, että okei, mä en ole koskaan nähnyt just tällaista vesipulloa, mutta että mä ymmärrän, että se on muovia ja se on varmaan ton painoinen, jos mä otan siitä noin kiinni, ja että sen pitää mennä nyt vaikka niin kuin keräyslaatikkoon, niin ilman tämmöistä kykyä tuottaa uutta, ikään kuin mielessään testata, että jos tämä nyt olisi vaikka vesipullo, niin sitten se varmaan toimisi tuolla, tai että se näyttäisi vähän tuolta, kun mä käännän kameraa eri suuntaan, niin tämmöinen niin kuin luova kyky antaa sille koneelle sit, kun me päästään pidemmälle, niin kyvyn ikään kuin oppia ja yleistää vain tosi pienistä vähistä esimerkkeistä. Ja se me ei voida niin kuin lähteä siitä, että se, vaikka se robotti, joka laittaa tiskit koneeseen, että se opetetaan jokaisen meidän kotiin erikseen, vaan että tämä tämmöinen kyky kuvitella ja miettiä uutta, niin se tarvitaan siihen, että me voidaan tosiaan pienellä opetuksella yleistää. Miten pitkällä me ollaan siitä, että se robotti, joka laittaa vaikka mun kotona tiskit koneeseen, niin huomaa, että tässä on nyt Anniina maailman paras siskokuppi ja täällä on kukkakahvikuppi ja tässä vähän pienempi teekuppi, että se hahmottaa, että nämä on kaikki samaa ja ei vie niitä vaikka kirjahyllyyn, vaan laittaa ne sinne tiskikoneeseen. No, tässä on hirveän vaikea kysymys, koska ihan ylimalkaan Ansku puhui siitä, että tarttuminen ja asioiden piteleminen on vaikeaa. Mm. Että se meidän robotti ei ole niin kuin ihan huomenna kyllä niitä sinne tiskikoneeseen laittamassa. Mutta se varmaan tänään tajuaa aika monesta kahvikupista, että okei, tämä on kahvikuppi. Mutta se ei taju sitä, että okei, tällä kupilla on sulle tosi tärkeä merkitys. Tai jos se näkee jonkun ihan täysin toisenlaisen, eri värisen tai eri muotoisen kupin, jota se ei ole ikinä nähnyt aiemmin, kun sitä ei ole siihen opetettu, niin sitten se vaan niin kuin ei tajuu. Ja tämä tämmöinen niin kuin syvemmän tajun antaminen on ihan... Mä ymmärrän, jos sä sanot mulle, että okei, tämä on kuppi, niin mä katson sitä kerran ja totean, että okei, nyt mä ymmärrän, että se on kuppi ja että sillä on tällainen merkitys sulle, mutta että se kone on tosi, tosi, tosi kaukana tällaisesta. Oletko sä etenemässä jo tässä tutkimuksessa, että olet lisäämässä näitä fysiikan lakeja ja biologiaa? Kyllä. Se on, mitä me ollaan kuumeisesti tekemässä mun MIT:n kollaboraattoreiden kanssa parhaillaan. Mainiota. No mä kysyn nyt tällaisen yleisökysymyksen, mikä täältä tuli. Tää mä jatkan vähän tällä eettisen linjalla, eli täällä todennetaan tai toisinetaan sitä, mitä me ollaan kuultu tänään. Eli tekoäly ei nimestään huolimatta sisällä ainakaan vielä älyä sanan varsinaisessa merkityksessä, vaan sen looginen päätöksentekoprosessi perustuu niihin syötteisiin, joita sille annetaan.
Mutta tällä materiaalilla on siis mahdollista kouluttaa tekoäly myös ennakkoluuloiseksi, tiettyjä ominaisuuksia sorsivaksi, stereotypioita toistavaksi. Eli miten estetään se, että meidän kehittämät järjestelmät tai koneet ei toista jäykkiä stereotypioita tai tämmöisiä niin kuin ikäviä ominaisuuksia meistä ihmisistä? Tuo on todella erinomainen kysymys, ja se on todella vaikea, avoin kysymys. Ehkä sitä kannattaa lähestyä siltä kannalta, että jos mä kysyn, että miten me voidaan kouluttaa ihminen tekemään asia tavalla, joka ei syrji, niin eihän tähänkään ole vastausta. Meillä on ne bugit aivoissa, jotka saa meidät, niin kuin, meillä on kaikenlaisia biaksia, joista meidän on tosi vaikea päästä eroon. Toisin sanoen me ei olla tässä niin kuin kauheasti paremmassa asemassa välttämättä. Kone, kun sille sanotaan, että kun näet A, sano B, jos se opetusmateriaali on, jos se sisältää näitä tämmöisiä biaksia, eli vaikka just syrjiviä, ajatellaan, että koulutetaan konetta vaikka tekee luottopäätöksiä tai jotain vastaavaa, niin jos syöttödata on syrjivää, jos vaikka katsotaan, että otetaan ihmisten tekemiä päätöksiä ja niin kuin pyritään toistamaan niitä, jos ne ihmiset on syrjinyt, niin kuin ihmiset usein syrjii, niin sitten se kone oppii syrjimään myös. Se on avoin ja aktiivinen tutkimuskysymys, että miten tämmöisiä biaksia voidaan havaita siitä datasta ja millä tavalla voidaan muotoilla semmoisia niin kuin algoritmisia, ohjelmallisia reiluuden määritelmiä. Me voidaan erikseen, tämä on siis hyvin, hyvin kuuma aihe, voidaan erikseen sanoa, että päätökseen ei saa vaikuttaa tietyt muuttujat. Tai voidaan sanoa esimerkiksi, että reiluuden määritelmä on se, että päätöksen pitää olla sama, jos kaikki niin kuin havainnot on sama, mutta esimerkiksi vaihdetaan henkilön sukupuoli tai etnisyys tai vastaava. Et me ei vielä osata tehdä tätä kauhean yleisesti, mutta minusta meillä on niin kuin kutkuttava mahdollisuus oppia näiden järjestelmien kautta tekemään asioita paremmin kuin mitä ihmiset voisivat tehdä. Ja ehkä samalla niin kuin oppia jotain niistä biaksista, mitä meillä on. Ilo kuulla, kun te olette menossa nyt vähän tuonne niin kuin tavallaan seuraavalle askelmalle, että nämä asiat todella on niin kuin tosi kuumia perunoita. Ja varmaan kyse on tosiaan siitä, että se aineisto tai data, mihin niin kuin kaikki tekoäly pohjaa, että se on tosi tarkasti valittua. Onko teillä jotain vielä, niin kuin kysyn vielä viimeisenä kysymyksenä sulta, eli millä perusteella te valikoitte sitä aineistoa tai syötettä tekoälyllenne? Mä oon ehkä vähän, mä en usko, että meidän on mahdollista saada sellaista dataa, jolla opettaa koneita, joka ei sisältäisi näitä biaksia. Että kun me ihmiset toimitaan, me ei olla aina niin kivoja kuin me haluttaisiin, ja sitten niin kun on vaan tosi paljon pyydetty. Sitä ei välttämättä edes suoraan näe siitä datasta, että onko se syrjivää vai ei. Että mä katson tätä siltä kannalta, että nämä uudet niin kun ohjelmalliset tai algoritmiset kehitykset antaa nimenomaan meille mahdollisuuden tehdä semmoisia juttuja, mitä me ei ole aiemmin edes ihmisten kesken pystytty tekemään. Tuomaan näkyväksi esimerkiksi jo tiettyjä niin kuin syrjiviä tekijöitä. Et mä en pidä me ei voida saada sitä dataa, mutta sen olemassa olevan datan perusteella mä luulen, että me voidaan nähdä, niin kuin, paitsi tehdä parempia menetelmiä, niin nähdä jotain enemmän meistä. Kiinnostavaa. Hienoa. Annetaan tässä kohtaa Jaakolle aplodit. Thank you.